Tervetuloa Tarjan keittiöön ja mitä tänään juotaisiin ohjelmaan. Nyt kun on näin hyvä omena syksy, niin omenamehu. Eka pitää pilkkoa nämä omenat. Otetaan ihan puusta omena huuhdostaan ja sit pilkotaan. Ja meillähän onkin siellä pilkottuna jo aikamoinen läjää. Ja jokaisen modernin naisen keittiöstä löytyy tämmönen saksalainen, taitaa olla itäsaksalaista mallia, Vorwerk Elektro laite. Ja se kootaan vaan näin. Ja noin, naps tuikki se kone päälle. Tästä kuuluu vähän kova ääni. Nyt vaan omenoita lappamaan. Ja kohta meillä on hetkessä ihan herkullista omenamehua mukin täydeltä. Noin. Nyt kannattaa sitten toinen lasi laittaa tänne alle, kun tämähän saattaa tiputtaa ihan aika pitkään. Näinhän meillä on herkullinen juoma. Oikeesti tosi hyvää. Että tää oli tässä tällä kertaa ja ensi kerralla me tehdään sitten karpalolonkero.